Yksin oon, öisin mietin. Yksin oon, joo. Öisin mietin. Miksi naiset aina rakastuvat renttuihin? Miksi naiset aina rakastuvat renttuihin? Rakastuvat pitkätukkahulttioihin, petollisiin kulkureihinkin ja pillilinnan rakentajiin, unelmoi työn vieroksujiin. Ja sehän tässä huolestuttaa, sehän tässä huolestuttaa, että kuinka meidän kunnon miesten käy, kun kaikki naiset rakastuvat renttuihin. Yksin ravintolaan joudun lähtemään, ja kuten varmaan arvaattekin, yksin myös saan aina palata. Joka ilta sama kuvio toistuu kerta kerran jälkeen, mutta yhä ihmettelen sama asia.